Tervehdys, se olisi Jusu täällä taas. Ennen kuin me mennään katsomaan paskoja meemejä, niin mulla olisi kaksi juttua sanottavaksi. Eli, nyt ihan tärkeimpänä, minä ja V-Part ollaan tulossa Lempäälän Ideaparkkiin ensi sunnuntaina, eli 30.10. kello 13-17. Me pidetään siellä semmonen niinku rallikisa, semmosilla ajosimulaattoreilla, missä kisataan päivän nopeimmasta ajasta. Että tulkaa sinne paikan päälle ja tulkaa kisaamaan ja silleen. Ja toi on siis semmosen kuin Finn Esports järjestämä ja se tapahtuu Ideaparkin Black Boxissa, että löydätte paikan päälle. Ja tosiaan siis Lempäälän Ideapark, koska se on paras Ideapark, koska aina kun sä käyt Lempäälän Ideaparkissa, niin on joku 0.5% mahdollisuus, että siellä on Niilo 22 tai Onni. Niin kun, ja jos siellä on ne kummatkin, niin Sitten vielä toinen juttu. Meitsi kävi Pasilassa ja mua haastateltiin semmoiseen Ylen Suomituben historiadokumenttiin, että mä en tiedä mihin se tulee ja mä en muista milloin se tulee, mutta kun se tulee, niin se tulee varmaan olemaan hyvä. Ainakin sen perusteella, että ketä sinne on haastateltu ja mitä kysymyksiä multa kysyttiin, niin veikkaan, että on tulossa aika 5/5. Me mennään taas kurkkaamaan tosi paskoja meemejä. Ilman mitään sen ihmeellisempiä juttuja, niin mennään vittu katsomaan, mitä paskaa te olette taas keksinyt meikäläiselle. Ja osa meemeistä on kadonnut, tästä on jo 2 päivää, kun mä pyysin niitä, ja mä oon avannut noita viestejä, mitä ihmiset on lähettänyt, ja osa niistä meemeistä on ikuisiksi ajoiksi kadonnut, mutta ihan sama. Mutsillas jäi vaatteet tänne. Tu kaikki vaatteet. Miettikää, kun muija jättää sen kaikki vaatteet teille ja lähtee vaan vittuun. Toi on paha aina, kun noin käy. Fasani yhteisö on kuolemaisillaan. Repostaa, jos olet aito fasisti. No vittu, repostakkaa. Tossa oli ainakin Growtopia-porno. En nauti tästä. Vittu, sama MP. Tuli kuuma. Onks Luutun snappi poistettu? Mä kuulin huhu, että Luutun snappi olisi poistettu. Ne on tosi surullista oikeesti. Mitä Luuttu tekee elämällä, jos sille ei ole snappia? Jos ei ole kaseja. Tää vittua. Joo. Semmonen pieni haaste. Kaikki on varmaan nähnyt tän kuvan, mut mun mielestä on tosi hyvä kuva. Milloin upi linnanjuhliin? Niinku, what the hell? Maamme laulu suomeksi, suluissa TikTok-biisi. Ei. Mikä vitun TikTok-biisi? Mikä vitun TikTok-biisi? Keep gambling, tää on hyvä. Siis muistakaa lapset, 99% uhkapelaajista lopettaa just ennen kuin ne voittaa isosti. Kansii muistaa se. Keep gambling. Muistan kun mälläsin Archer Queenille, runkkasin niin paljon, että koko näyttö oli... Piip! Archer Queen, se on varmaan joku tosi hot... mikä toi vitun videopeli oli? Clash Royale ja sit se toinen, se korttiversio siitä. Joo. Joo. Mitä vittua? Hamsteri vaihtuu dopeen. Lähest Liipolasta haku. Toi on siis... Aina nää naurattaa, että joo, vaihdetaan vittu hamsteri tai koira johonkin. Mut... Jotkut oikeesti varmaan saattaa tehdä noin. Joku on tehnyt noin oikeesti. Mä katsoin eka, että on Abdullah King, mutta ei ollut. Rest in peace Abdullah King. Mitähän hänelle nykyään kuuluu? Keep calm and drink ES. No mut ei enää. Enää ei saa juua ES, se on kielletty. Jesse, I have become South America. Jesse, I have become South America. Jesse! Joo, täkyhän tänään Rismassa niitä naisia. Istun linjoitus yhden tytön vieressä ja se tyttö vähän niskutti nenäänsä. Tuliko se hymy? Huonia likkoja on näkynyt niin ja semmöstä näin. Tu meitsi aina kun käyn kaupassa. Siellä on joku nainen, joka niiskuttaa. What the hell? Se on hiiri. Ei sitä voi auttaa. Mä oon pahoillani. Hiiriä ei voi auttaa. Hiiret on tuhoon tuomittu. Minä olen Nisti Rölli. Kautta likaisten värkkieni. Minä ja Siili Suhonen käytiin eilen huorissa. Huorat haisi hiiltä ja paskalta. Paskalta. Terveisiä vaan Nistiröllille. Onko... Tulevaisuuden lastenohjelma vittu Nistirölli Piritorilla. Sitä odotellessa.
Julistan täyden liikekannallepanon ja operaation Suur-Suomi alkavan tästä päivästä lähtien. Ottakaa mikä on teidän. Raiskatkaa Venäjän naiset, polttakaa kaikki kaupungit. Suomen kansa vaatii nyt verta. Julistan täyden liikekannallepanon ja operaation Siis toi on noita Sanna Marin tekoälyn tekemiä noita klippejä, kun se selittää jotain paskaa, mut mä kannustan, että aloitetaan nyt operaatio Suur-Suomi, heitetään kaikille ase. Tää on tästä eteenpäin Battle Royale Suomi, ja sitten viimeinen, joka on elossa, saa pitää tää. Niin kuin tän maa saa Suomen itelleen. Muumipeikolla näyttää olevan kivekset, mitä vittua. Miksi muumipeikolla on kivekset? What the hell? I see, I'm gonna have to diagnose you with meltdown. Vittu, shut up! Se olikin oikeesti mental retardation, kun en pystynyt edes sanoon sitä. Olinkin oikeesti mental retarded, ei ollut mikään läppä. Tappele vittu. No vittu nimetä pillu, tuu alasalla, niin mä tuun vetää sua dunkkuun. Ei se... Tuu alasalla, mä tuun vetää sua dunkkuun. Selvä. Me oltiin tehty silleen tyhmästi, että oltiin näytetty kikkeliä. Se vittui, iski vaan vittu liekkiä, mitä helee. Tää on meitsi joka kerta, kun ei kai siinä sitten. Tää on kyllä, tää oli ihan vitumpaa kyssäri teoriakokeessa, että tuleeko sinun taistella konetonttuja vastaan 1000 UG-tripillä. Oikea vastaus on, että ei kuulu, konetontut on sun ystäviä. Siellä on joku nainen, millä oli käsi sen persereijässä. Tosi syvällä. Joo. Sitten siellä oli se tummahko poikahenkilö, joka sekoittaa sitä puuroa sillä ison lusikalla ja sitten se osuu sen kulliin ja se poppaa. Te tiedätte just mitä video mä tarkoitan. Joka ikinen ihminen maan päällä on nähnyt sen video. Suomi lähettää mystisen puun Ukrainaan vastauksena Venäjälle. Vittu sale. Vittu, meillä on kyllä oikeesti, meillä on salaset aseet, meillä on puhuva puu. Virpojat, hei, en ole 11 vuoteen lapsia hakannut. Marko Vanhanen ja sen kanava. Rip oikeesti, tosi surullinen keissi. Free V-Box? Free V-Box? Menisittekö tonne kellariin, jos siellä on ilmaisia V-Buxeja, koska meitsi olisi ainakin menossa. Siellä oli keilapallo panemassa keilaa, se oli tosi hyvä. Siisti tyyli, mitä teet työksi? No mitäpä vittu veikkaat, parturikampaaja. Parturikampaaja. Hän oli parturikampaaja. Olemme hallituksen kesken päätyneet siihen lopputulokseen, että on koko Suomen edun mukaista, että homosity pommitetaan paskaksi. Lisäksi piluhallitus on päättänyt, että Suomi tullaan liittämään osaksi Venäjää sekä kouluissa opetetaan jatkossakin mädätyspaskaa. Kiitos Sanna Marin. Tää on mitä pilluhallitus on päättänyt tänään. Vitu vuhveli puhveli oikeesti. Menisi töihin. Things to do in Kouvola. Leave. Mitä minun silmäni näkevätkään. Paulin pelivideot on lähettänyt meemin, vittu drumroll please, mitä sieltä löytyy. She asked for a nude, I sent her a pic of Joker, gently embracing an impregnant crazy frog and she blocked me. Then I realized she wanted a nude of my body, I, a fool, sent one of my soul. Tää ei ollut edes meemi, tää oli tosi kaunista, kiitos Pauli, kiitos tästä. Sami hakkaa sut vittu. Selvitä miksi et saapunut varautulle ajolle. Oli ryppyputki, niin ei päässyt tulemaan. Nyt on asiat vaijan. Mut meneekö toi Kelalla läpi? Onks toi valid syy? Akusetä patoutunut ulosten muodosti hupun peräsuoleen eräänlaisen onkelokranaatin, ja kun hän istui paskalla, niin valtavalla voimalla suuntautui iskumassavaikutus. Joo, vittu miten luettu taas, vittu! Mä tiiin mut. Oko, muista, mä annan vielä varoituksen. Annan varoituksen, vittu. Varoitus oli 0,2 sekuntia ennen kuin jysähti. Oi mitä helvettiä, äijä vittu,
äijä vittu on Super Mario Galaxy, what the hell? What the hell? Oikeesti, jumalauta. McDonald's Kerava, no toi on paha. Ei vittu, ei enää ikinä Keravalle. Legit fuck Kerava. Kelatkaa, joku asuu täällä. Siis oikeesti ihan jäätävä Kouvola hate näissä meemeissä tänään. Oikeesti fuck Kouvola. Jos asut Kouvolas, niin fuck Kouvola, legit. Mitään hyvää ei oo ikinä tullut Kouvolasta, varsinkaan sinä. Valehtelin. Pelivideoita ei ole. Ota vaatteesi pois. Toi on aika kova. Mitä vittua Jaakko Saariluoma? Siis oikeesti Jaakko Saariluoma, Jenna Julia tossa vai sen kanssa? Vittu down bad. Down bad. Kannattaa hakea Jenna Julia tossa vai ennen Pornhubista. Siellä on semmosia videoita, missä joku äijä yrittää löysällä munalla ihan aineista panna sitä. Mut kuitenkin, tässä oli joka ikinen meemi, mitä meillä on tällä niin kun, iltaa tarjota teille. Äijät, oikeesti meiltä puuttuu enää 5000 tilaajaa, että ois 100K. Mä oon tehnyt vittu, 9 vuotta tehnyt YouTube-videoita. Tila kasvaa vittu kanavaa. Ja näin. Mä voin vaikka esittää, että mä kuristan sua. Vittu tilaa se vittun kanava, saatana. Ei mulla muuta, jää seurakkaa mua Snapchatissa, seurakkaa mua Instagramissa ja tykkäkää, jos tykkäsit.